Vantaan varistossa kauppakeskus Viisarissa ensimmäisessä kerroksessa sijaitsee huonekalu- ja sisustusmyymälä inside.fi. Ja Inside on nyt myös täällä Habitaaressa näyttävästi esillä aika muhkealla sohvakalustolla. Minkälaisesta uutuudesta on nyt kyse? Joo, tässä on meidän Kaasa-sohva, mikä on ollut pitkään mallistossa, mutta nyt tuotiin siihen tämmöinen syvempi, syväpala sohva, mitä saadaan sitten tehtyä oikeastaan aika isoja kokonaisuuksia. Ja tämmöinen tosi rento, kestävä, hyvän näköinen. Oikeastaan kaikki päälliset meillä on irrotettavia aina kaikissa meidän tuotteissa, mikä lisää sitä käytettävyyttä ja kestävyyttä. Et kun, jos siinä nyt sattuu jotain menemään päälliselle, niin se voidaan irrottaa, pestä. Jos se menee tosi huonoa kuntoon, niin sitten vaan tilaa uudet. Et tosi monella asiakkaalla on useimmat päälliset, mitä vaihtaa sitten kesän ja syksyn ja vaikka talvenkin välillä. Niin, vuoden aikojen mukaan. Mutta sitten oikeastaan mä oon tämmönen farkkutyttö ja mä tykkään pitää paljon farkkuja, niin mä huomasin, että täällä on myöskin uutuutena tällainen farkkupohjainen, vähän tämmönen rouhea, trendikäs matto. Tämä on aikamoinen uutuus tälle syksylle. Joo, tää on ollut tosi suosittu. Tää on vasta muutama hetki ollut mallistossa ja tosiaankin kierrätysmateriaalista, eli farkkutuotannon ylijäämää ja sitten juuttikankaasta tehty tommonen punoskudosmatto, käsin kudottu matto ja saatavilla 5 eri kokoa. Tosi kiva, hauskan näköinen. Käy moneen paikkaan. Syksy on tullut, illat ovat pimenneet ja nyt halutaan sitä tunnelmaa koteihin. Niin mitäs myymälästä löytyy sitten asiakkaille tähän vastaukseksi? No kyllä oikeastaan syksy, kun tulee, niin valaisimet, kynttilät, sohvat. Tiedetään, että Suomessa noi illat ei syksysi ole enää kovin valoisia. Ja kaivataan kumminkin sitä valoa, että pysyttäisiin pirteänä, mutta semmoista tunnelmallista, hyvän näköistä, että mikä saa sen kodin näyttämään sitten kauniilta.